Hei! Enhän mä nyt sit malttanut olla kuvaamatta noita uutuuksia, mitä tuli ja on keritty ripustimelle nostaa. Niin, jos kiinnostaa, mitä on tullut, niin jatka katsomista. Voidaan kurkata tältä kaauksen keskeltä pari juttua. Tällainen mesh-paita tuli, missä on samettinen tämä alaosa 2 värissä musta. Ja sitten tämä ihana wine tasting väri. Ja sitten tuli jo aiemmin tämmönen aivan peruspaita. Kananappi. Vähän yksityiskohtaa tuossa olkapäällä. Sitten Berlin housua Veromodalta. Tätä meillä on ollutkin siinä, missä on tuossa sivussa se paneeliversio. Niin sellainen, mutta tässä on tää liituraita-versio. Sitten tuolla on tämä ihana teddytakki. Mustana ja valkoisena. Sitten toinen housu. Tällainen nappi yksityiskohdilla. Mä nyt en saa kuvattua tätä kunnolla, mutta tämmönen suora lahkeinen. Sitten täällä on tällainen mekko. Ja sitten tuolla oli vielä jotakin kivaa myös. Hetki. Joo, eli tämä Onlin toppi, mitä voi käyttää molemmin päin. Meillähän on tätä mustana ja valkoisena ainakin ollut, niin tästä tämä glitter-versio. Ja sitten tämmönen pitkähihainen aika peruspaita, missä pieni glitter. Onlin Emma-paita siis on tämä. Sitten nämä minä näytinkin jo storissa vähän aikaa sitten. Neulepaitaa ja sitten tämmönen suoralahkeinen Veromodan farkku. Tuossa oli ankle-mitta, eli se on vähän lyhyt mallinen. Sitten tuli kahvipaitaa. Ja tämä ihana säketti. Apuapa, pitääpä laittaa tää vähän. Näin. Sitten vielä toiselta apurekiltä pari juttua. Joo, sitten täällä höyrytyspisteellä on muutama ihanuus. Eli tuohon kahvipaitaan tuli tällainenkin versio. Ja tässä ihanassa Syrah-värissä tuli mekko. Pitää taas laittaa tuohon rekille. Siis ihan super ihana. Ihan yksityiskohta. Ja täällä on mukana vyö, että saa sitten vyötärön näkyviin. Muutenhan tää on suoramallinen. Tää on ehkä nyt semmonen, mikä pitää itse testata. Ja samoin sitten tämä ihana samettimekko, jossa on vyö jo tuolla mukana. Niin ihan superkivoja. Ai niin, ja vielä löytyi täältä kassan luota tämä aivan ihanan värinen Onlin Carol Polo. Taas ei näytä, ei pääse oikeuksiinsa tämä väri tässä videon valossa, mutta semmonen todella ihana vihreä, tumma vihreä. Ja tätä malliahan meillä on mustana ollutkin ja harmaana ja monessa muussakin värissä aiemmin, että suosittu malli on kyllä. Ja nyt tämä ihana väri. Ja pari nostoa on pakko tehdä vielä täältä Jackery-puoleltakin, mitä tänään tuli. Niin tämä aivan supersiisti takki, keinonahkainen, teddy yksityiskohdilla. Tää on nimeltään Liverpool Aviator Jacket, muistaakseni. Kyllä, ja hinta on 99,99. Sitten tässä pöydässä. Torsolla ei ole vielä paitaa päällä, mutta ei se haittaa. Flanellipaitaa ja siihen toinen väri on vielä täällä laatikossa. Tämmönen sinertävä. Sitten neulepaitaa vetoketju yksityiskohdalla. Ja sitten tässä pöydässä onkin jo nämä kolitsijutut. Eli kolitsipaita 2 eri värissä ja kolitsihousua 2 eri värissä. Ja tässä housussa oli tosi kiva, kun tässä oli vetoketjutasku molemmilla puolilla. Tää oli väliä malliltaan. Ja sitten harjattu sisäpinta. Musta ja vaaleanharmaa. Mutta nämä nostot nyt oli pakko tältä puolelta tehdä. Niin sellaista. Kiitos, jos jaksoit katsoa tänne asti. Moikka!